oikeesti ärsyttää. Tsekkaa. Anssi Honkasen tiskivuoro. Tänään eletään keskiviikkoa. Sit kun sä katsot tonne tiskialtaaseen, niin tiskit on tiskattu! Joo, ja nyt sä varmaan mietit, minkä takia mua ärsyttää se, että mun tiskit tiskattu. Ärsyttää se, että nyt tuolla käytävillä aletaan puhua, että Anssi Honkanen ei hoida tiskivuoroansa. Olisin hoitanut tiskivuoron, mutta sulla on paljon muutakin hommaa kuin hemmetin tiskaaminen. Ja nyt mä oon puoli tuntia odottanut tuota, että okei, mun pitää tiskata. Ja sit mä tuun tänne, kato, tiskikone on päällä. Ja mä tiedän, että tää tyyppi, joka tässä listassa on tämä tässä näin, ei oo taatusti hoitanut tiskivuoronsa tänään. Täällä on joku luopio täällä meidän firmassa, joka hoitelee muiden ihmisten tiskivuoroja. Ihan oikeesti. Mä selvittää tätä asiaa, koska mä en mitään paskajahmista selän takana sitä mä alkaa.